Tervetuloa taas jokavuotiseen kokoelmavideoon. Tänä vuonna on muutama uusi tulokas sekä on lähtenyt vanhojakin pois. Mut katsotaan mitä täällä on. Lähdetään pistoolista. No niin, tässä on pistoolit kautta revolverit. Niitä ei ole hirveän montaa, mutta sitäkin paremmat. Lähdetään täältä alhaalta. Täällä on Secutorin M9 Bellum 5. Alla on joku lamppu, mä en muista mikä, alista tilattu, parempi hoppikumia, tälleen näin, ei muuta. Siitä sitten vähän enemmän kustomoituun, tää on VFC VP9, eli HK 45 ysimillinen versio. Alla on X300 suurefire, tommonen mikä liekin kompensaattori, RMR ja trigger, tommoinen competition trigger. Siitä sitten on sisältä osa piippu ja hoppikumi vaihdettu. Tässä kanssa vähän sama juttu, piippu ja hoppikumi vaihdettu. Eipä näin muihin. Tässä otetaan tosiaan VFC:n FNX45, eli RMR siinäkin. Sitten siirrytään mun pääpistooliin, joka tänä vuonna on, ja viime vuonna aika lailla oli, niin ASG:n USV, eli Universal Service Pistol, eikö weapon. Surefiren X300 taas. Tuossa päällä löytyy tommonen traceri, RMR, CO2. Tässä on muuten sisäraketutukki, sen saa flipattua tuonne sivulle. Ei siitä sen enempää. Revolveri. Mä en muista kenen tää on, Single Action Army. Tää on kyllä aikamoinen, ampuin joku 2,3 joulee ilman hoppia 30 metriä maksimissa. UCH tai UHC, jonkin kumpi, revolveri kanssa. En muista mallia, mutta ihan jees. Ei tässäkään ole hoppia, ne on aika pelitehottomia. Mutta tässä oli pisteolit, nyt mennään sitten suoraan rynkkyihin kautta SMG, eli eteenpäin. Tässä nyt on tää koko kokoelma. Lähdetään tältä alhaalta. Meillä on joku random, olisiko Double Eaglen pumppuhaulikko. Ei mitään sen kummempia. CSin XR5. Tässä on aika lailla päivitetty, tässä on Leviathani, päivitetty hoppikumia, piippua, kammiota. Koko gearboxi on aika lailla päivitetty. Päällä on yksi joku pieni reflexsaitti. Tätä mä en juuri käytä enää, että no joo. Sitä yläpuolella on GLP:n Jeesuksen vanha M16A3 ja siinä on M203 alla vielä granaatin heitin. Tääkin on aika lailla päivitetty sisältä. Tässä on muun muassa Speknan mikrokytkin gearboxi ja kaikkea muuta kivaa. Suurentava valokuidulla toimiva mikä toi AKG. Siitä mennään alaspäin. ASG Scorpion Scorpion Evo. Tää on jäänyt nyt vähemmälle huomiolle, koska mulle ei tarpeeksi lippaata, mutta nyt niitä on tulossa, niin nyt tää pitäisi taas päästä kunnolla peleille. Etukahvaa, joku holotähtään. Ja sisältä aika lailla päivitetty kans kaikki. Ei siinä se. KVA MP7A1 kaasutoiminen. N-passia, päivitetty hoppia, piippua, aika lailla kaikkea kivaa päivitetty. En mä tiedä sen enempää. Ihan jees semmoseks pieneksi CQB SMGksi. MP7:sta mennään eteenpäin. Tän vuoden uusin tulokas on kyllä tämä Syman PP19 Bisoni. Tää on lipas, tää joka on tässä alla, eli aikamoinen jööti. Venäläinen. Mä löysin jonkun ylimääräisen tähtäimen tuolta mun varastoista, eli sen mä laitoin tuikkasin päälle. Tää on vielä vakio, mutta tulee saamaan vielä sisäänsä aika kivasti päivitysosia. Vähän kärsinyt tussukennon 3-tonninen. Siitä halkesi zombisiekestä tukki, mutta toimii edelleen. En tiedä miksi, mutta toimii pahan. Sitä välillä käyttelee, jos on jotain. Tässä on sitten SRC eli Star Rainbow Companyn XM8.
Tääkin on aika lailla päivitetty. Mä en muista enää, mitä tämä on päivitetty, mutta tää on tosi vanha ase. Jaa, en osaa sanoa sen enempää. No joulen ampuu. LCT:n SR3M. Tämäkin on aika lailla sisältä päivitetty. Ulkoa näyttää aika lailla vakiolta. Tähän ampuu noin, oliko se ollut 1,2 joulea, eli semmoisen joulen CQB-setti. Ei mennä tonne vielä, vaan hypätään tänne. GG:n UMP. Tässäkin on aika lailla kaikki sisältä päivitetty. Tässähän on V3:n loota, niin siellä on Jeftronia laitettu ja kaikkea muuta kivaa. Tässä on Stubbgrippi edessä sekä sitten joku tommonen holotähtäimi. Mä en oikein tunne noita holotähtäimiä. Siitä sitten lähdetään vielä oikeelle. GG:n AK5C, eli Ruotsin armeijan automatkarbiin FEM. Siinä on lamppua, aika tehokasta lamppua. Kyljäs joku tähtäin, mä en muista mikä. Tästäkin on aika lailla kaikki päivitetty. Tässä ei tosiaan vielä mosfetti edessä asennettu, mutta muuten päivitetty aika lailla kaikki. Hoppikumit, piippu taisi olla vakio, hoppikammi oli vakio, koska tässä tää käyttää omaa semmoista, niin ei pystynyt vaihtamaan sitä. No niin, siirrytään siitä tänne oikealle. Täällä on D-Boysin Scar H. Tää on ollut EU Airsoftin vuokrapyssy, mutta tää on mun omassa omistuksessa. Nyt EU Airsoft on saanut 3 uutta vuokrapyssyä itselleen, niin jos jollain on aina tarvetta tai haluaa testata tämmöstä, niin silloin meillä on. Mutta muuten meillä on M4-lukkuja siellä. Bullpappi GG:n FN2000. Meillä on custom lenkkivyö täällä. EGLM eli Ergonomic Grenade Launcher Module. Sisällä tietenkin kaikki päivitetty. Mulla on uutta moottoria, rattaa, kaikki. Tää on aika pirteä laitos, pakko sanoa. Pirteä laitos, eli monet ei tykkää tästä. Tää on tää Hunter-versio, jossa on toi sisäänrakennettu tähtäin, mutta mun mielestä on ehkä se hienoin näistä kaikista. Siinä on Maruin High Cycle Augi. Tää on yksi niistä aseista, mitä mulla on ollut tosi kauan ja mä en oo tehnyt yhtään mitään tälle. Mä oon annut tästä kerran hoppikumin tyhjäksi loppuun, että se enää jaksu hopata. Mutta muuten tää on... Tätä ei oo koskaan avattu ja tää on ostettu joskus 2012-2013 tyyliin. Ei oo koskaan avattu. Ja vielä toimii. Tää on tätä Maruin 0,8 joulea ampuvia aseita. Tää on hyvä CQB-ase. Yllättävän hyvä. Ja nyt päästiin sitten ekaan KK:hon. Eli RPK-16 LCT:n valmistamana. Tässäkin on aika lailla kaikki päivitetty sisältä. Mitäs mä nyt tästä voisin sanoa? Tässä on Leviathani, R-hoppia, kaikkea muutakin kivaa. Meillä on Grippodia, joku SRS-nimellä menevä tähtäin. Tuommoinen akkupussi, koska akku pitäisi muuten mennä tuon alle, mutta ei mahdu. Niin se on pakko laittaa tonne sitten. Aika kiva ase. Monet haluaa bännätä tämän jostain syystä. Sanovat, että tää ei oo kunnon LMKK, koska tää ei oo vyösyöttöinen. Tää painaa tyhjäpainoltaan 5 kiloa. Sitten kun se laittaa vielä kaikki mukaan, niin se on aika lailla 6 kilon painava ase. Niin mun mielestä se on kyllä KK:lle ihan sopiva paino. Jatketaan ylöspäin. Varaosista rakennettu ase. Tästä mä tein muutama vuosi sitten videon, kun mä rakensin varaosista. Ja pelasin sille itse asiassa. Toimiva. Mennään siitä ylöspäin. Tässä on VE:n Magpul CQB-ase. Tähän on tietenkin vaihdettu ihan kaikki. Tää on Raatekin nykyään sisäosilla oleva menevä ase. Tässä on Raatekin lukko. Ja sitten on tietenkin toi koneisto. Aito Magpulin kahva, tai toi käsisijän kahva on feikki. Ja toikin muistaakseni oli feikki, mutta muuten aika lailla käy ja kukkuu yllättävän hyvin. Mä tykkään tästä aseesta, se on niinku aika bueno. Tästä oikealle meillä on kertakäyttökessi, tai paladiineja ampuva kessi. Eli siinä voi laittaa paladiiniin ja sitten aukaistaan tosta noin kohtaa ja käännetään se piipu sivulle ja laitetaan paladiini sinne. Niin semmonen laitos, custom tehty. Olemme taas takaisin GBBR:ssä. Tässä on
mun M4 Virkat Rail System systeemillä oleva. Tää oli ennen mun pää-GBB, mutta nykyään se taitaa olla toi kyllä enemmänkin, toi AK tuolla. Mut tässä on Angry Gunnin Virkat Rail System edessä. T1 Aimilta muistaakseni. Aito CTR-perä. Ja aito tukki, ja vähän niin kuin tämmöisiä punaisia osia. Valkinen etukreppi, raatekki kaikki sisältä. Tää on vähän jäänyt nyt sivuun, koska oiko se sanoa, että tää on melkein jo, ei nyt ihan eläkkeellä, mutta vähäisellä käytöllä. Tästä mennään sitten tänne oikealle. Masada CTR, Masada VL:ltä tämäkin. Tässäkin on raatekkiä melkein kaikki paitsi lukko. Täällä on vähän kaikenlaista. Tässäkin on tähtäin, en osaa sanoa sen enempää siitä. Pikavaihdollinen vaimen, niin tää olisi pitänyt maalata varmaan 5 vuotta sitten, mutta tässä se on vielä tämmönen, mikä sitä voisi kutsua, tämmönen post-apokalyptinen. Siitä mennään eteenpäin, mun ehkä GBBR nykyään. Tässä on VN AK, itse asiassa AKM aloitti elämänsä. Ja mä rakensin sen sitten aidoilla MacBullin osilla, koska feikkin ei saa mutta violettia luumuväristä, niin oli pakko ostaa aitoja. Tässäkin on aika, tää ei ole raatekattu, tämä vaan tässä on joku toisen teräsosa. Mä en nyt muista kenen se oli, oliko se viitekin osat. Vähän lamppua taas kiinni ja sitten tämä jööti liekinvaimen ja sitten tämmönen pieni RMR, koska mä tykkään tosta. Tää on aika kiva. Toimii yllättävän hyvin. On erittäin tyytyväinen tohon aseeseen itse asiassa. Täällä meillä on sitten meidän vanha kaveri. KVA Chris Vector. Mitäs tästä voi sanoa? Tää on todennäköisesti mun asekokoelman arvokkaan ase. Täällä on aika lailla raatekkiä sisällä myöskin. Piippua, hoppikammiota, kumia. Raateki High Kick settiä ja sitten kaikenlaista. Varausia löytyy muulta vaikka kuin pilvin pimeen kuin muulta. Tämän vuoden uusin tulokas, tai itse asiassa viime kesän tulokas heti meidän viimeisen kokoelmavideon jälkeen. Tämä on VFC:n HK417 GBB, eli tämä on kaasutoiminen. Tässä on pidennetty kisko. Tämä on rakennettu V2-seksi nyt, koska tää oli ensin Gen 1, jossa oli vähän hoppiongelmia. Sitten mä päivitin tän, ostin osia, kaiken maailman joustoosia. Nyt tää on Gen 2, nyt tää toimii taas. Meillä on Vision Kingin Short Dotti. Tää on aika kiva ase. Tosiaan aika kallis. Ja tässä on varmaan mun kovin kikki kaikista GBBstä. LCT G3A3. Tää on, ennen oli mun pääase. Pää AEG, mutta nykyään mä uskaltaisin sanoa, että se on muuttunut kyllä tähän näin, kun se on vähän kevyempiä käyttää kuin tätä näin. Tässä on aika lailla kaikki, täällä on titani sisällä, tää on päivitetty SOS-16 suhteen 1 rattailla, high torque moottori, R-hoppia, ihan kaikki päivitetty. Retron split gearbox pikajousen vaihdolla. Olisiko siellä modifain 8-milliset keraamiset kuulalaakerit. Eli tää on kyllä semmoinen, että jos tää menee rikki, niin se on kyllä aika sus sitten, että miten se on mennyt rikki. Mut tää on yksi mun lempiaseista. G3A4, myös LCT:ltä. Asteria 16.1 ja kaikkea muuta. Itse asiassa tuolla oli elementin M4 tyylinen tähtäin. Täällä meillä on AKG, vähän sama juttu kuin täällä M16. Pidempi reili, tähtäinkisko, en nyt tiedä, lyhennetty piippu, ulkopiippu tähän toiseen A3 verrattuna. Mitäs muuta tässä on? Liukutukki, eipä muuta, mennään eteenpäin. Tässä on todennäköisesti kaikista näistä se uusin ase. Tämä sain eilen itse asiassa valmiiksi, kun tää on kuvattu. Kuvattu keskiviikkoina, tää on tiistaina saatu valmiiksi.
Täällä on Perunin Optical Hybrid MOSFET, joka ainoa, joka toimi tähän näin, jonka mä sain toimin kunnolla. Eli tämä on LCT:n HK11KK. Tässä on pika... No, tässä on feikki pikapiipuvaihto. Tää on custom-osia, kaikki nää tässä näin. Se sais vielä uuden tukin, mutta mä en ole vielä kerinyt saamaan sitä. Sitten on tommonen tähtäin suurenta ja sitten holotähtäin. Tällä pääsen kyllä Havokkiin pelaamaan aika kivasti. Eli varokaa vaan punaiset siellä. Siirrytään ylöspäin. Chonky Boy. Otto Reepa Sok SLR Arexen valmistamana. Tässäkin on päivitetty aika lailla kaikki irti. Piippu, Max-modelin hoppikammiota, kaikkea kivaa. Tää on semmoinen asia, mitä mä en ole pitkään aikaan pelannut, että tää on jäänyt vähän sivuun tääkin. Täällä on aika monta asetta jäänyt sivuun ihan vaan sen takia, koska ei ole kerinnyt tai ne on epäkäytännöllisiä, kuten tämäkin on aika lailla epäkäytännöllinen 7, melkein 8 kilon jytky. Eipä tässä varmaan sen enempää iso tähtäin päällä, muuten aika lailla. Vanha tuttu taas, AJK on M249, jossa on Masadan tukki. Lyhennetty piipu tai tommonen, mun mielestä on aika Zegzy KK. Tääkin on jäänyt vähän pienemmälle kuin nyt, kun mulla on varsinkin tämä näin. Tämä ja sitten mulla on vielä toi RPK tuolla. Niin sen takia tää on jäänyt taas vähän vähemmällä, kun tää on vähän epäkäytännöllisempi kuin noin kaksi muuta. Painaa julmetusti, itse asiassa painaa vähän aika lailla samaa kuin RPK 16. Siinä on Razorin joku AVG, joku AMG tähtäin. Vortex Wannabe kopio. Tässäkin on aika lailla kaikki päivitetty. Tää on päivitetty joskus 2014 ja vieläkin samalla osilla menee. Ainoa mitä on vaihdettu on kaksi kertaa moottori, koska se on palannut loppuun, kun sillä on ammuttu niin paljon. En ihmettelisi, jos olisi helposti yli 100 000 laakia vetänyt läpi. Varmaan enemmänkin tuplaten, en ihmettelisi. Isoin ase, mikä mulla on, Snowwolfin Barretti M82A2. Tälle ei ole tapahtunut yhtään mitään. Tossa on itse asiassa tommonen punainen merkki, joka mä ajattelin, että mä katkaisen piipun nyt toin pitkäksi tuon ulkopiipun. Sitten mä voisin pelata tää niinku CQB-piipulla, koska se kutsutaan sillä nimellä. Mut sitten päätinkin, että en vitti pilata tota vahvaa tai isoa lukkia tosta noin. Mä en itse asiassa muista enää. Tää ampuu jotain 2.2 jouleen, eli aika lailla DMR-rajoissa. En muista sen enempää tästä. Katsokaa mun edellisiä videot, niin sieltä aika lailla löytyy tietoa, mitä mä muistan. Näissä on kaikista niin paljon juttuja, että ei enää vaan pyke muistaa. Viimeinen ase kaikista. Silverbackin SRS. Siinä on Vision Kingin tähtäin. Sitten on ehkä kallein piippu kaikista. Se maksoi noin 300 euroa. On toi Edgin Dual Bore piippu. Oliko se teräksinen piippu vielä? Tässä on niinku... Tää ampuu... Mä kronosin tän toisessa päivänä kanssa. Tää ampuu 2.98 joulea, kun 3 joulea raja. Niin just karvan alle. Meillä on pieni riseri tossa noin. Etujalat. Ja tämä harvemmin käytän. Tämä angled grippi tuolla alla. Toi on aika kiva. Noni. Siinä aika lailla oli koko konkka ronkka. Mikä oli teidän mielestä? Kirjoittakaa nyt kommenttiin, mikä oli teidän mielestä paras ase. Ja kuten näitte arvoja luki siinä, että mikä on arvioitu arvo näille aseille. Niin mitä sulle, että se yhteissumma oli? Tämmöinen video tällä kertaa. Toivottavasti piditte. Nähdään taas seuraavan kertaan. Se on moro.